是我的想法。Sen kunniaksi on tehty sellaisia näyttelyitä, ja tänään me mennään tutustumaan niihin Erjan ja Harrin kanssa. Peremmälle vaan. Kerrostumia näyttelyssä ja samalla tämä tämmöinen yhteisöllinen teos. Eli tätä kaikki meidän oppilaat ja tota sitten meillä käyvät tota, ryhmät pääsee toteuttamaan tänne tota, asuntoja. Ja tämä on oikeastaan meidän 35-vuotisjuhla teos. Annantalo täyttää 35 vuotta. Saatu rakennettua tänne nyt tämmöinen Annantalon sisäinen kortteli, joka toistaiseksi vielä odottaa niitä asukkaita. Kyllä, ihan naulan kantaa. Eli silleen, mutta miten nämä numerot ja kirjaimet on? No kun nämä olevat ihan kerrostaloja tietysti, niin sitten siinä on tämmöinen rakkunumerointi, että sitten tunnistaa, että nyt tässä on esimerkiksi nyt meidän kerrostalo 8B, ja siinä vaiheessa, kun ne asukkaat alkaa sinne muuttamaan, niin 8B:n asukkaat sitten merkitsee, että kuka asuu missäkin asunnossa, niin tuonne seinällä oleviin on mustin rakkukäyrällä taulun. 8B:ssä on tietysti asunto 1, 2, 3, 4, 5 ja 6. Ja sinne kohdille sitten laitetaan tota, joko asukkaan nimi tai sitten sit jos se onkin joku tosi kummallinen se tota, ylösalaisin asunto, siellä ei asukkaan kukaan, niin sitten se voi vaikka kirjoittaa sen, että ylösalaisin asunto. Niin, tai jos se asunto itse asuet, niin vaikka sopaa. Niin, ja niin, että olisi niin kuin eläminen ehkä tämä huonekaan. Niin, joo, miksei, joo, kyllä. Me asutaan itsessämme. kyllä, joo, voisi päästä vaikka kuinka villeihin. Ei ja nyt vielä ehkä kun tämä on tämmöinen pelottavan autio ehkä samalla, että täällä ei vielä ole ketään. Mutta tämä on tämmöisenä niin kuin hyvinä kulkea täällä joukossa. Tämä saa niin melkein kerrostaa viittaa, tai itse asiassa ei pidä. Kyllä, se on jättävää. Tänne on tulossa myös niinku tämmöisiä teemaviikkoja. Ensi viikolla muistaakseni aletaan istutusviikko. Tänne tulee semmoisia pieniä niin istutuspaikkoja, että ne voi olla niin rakennella omia semmoisia pieniä istutuksia niin näitä talojen ympärille, että ei jää ihan tällainen niin autiksi. Sitten meillä on tulossa myös liikenneviikko, niin kuin huomaan, että täällä nyt on niin kuin tätä tietä jonkun verran, mutta sitten on tarkoitus, että tulee myös menopelle. Tällaisia vähän ajetta vaan. Esimerkiksi jos tähän tulisi nyt joku iso rekka, niin joku tekisi sinne kyyti. Jos se olisi sellainen, jonne mahtuu juttuja. Niin, joo, miksei. Sitten olisikin niin kuin autokuljetusauto tai joku. Ne. Joo, pois olla. Näyttely on kerrostumia nimellä, niin täällä on näitä kerrostumia monessa muodossa. Tuossa mainitsinkin, että kaupunkeja ja asumista, niin ei tämä nyt ole ensimmäinen kerta, kun meillä tällaisia toteutetaan. Niin meillä on tehty moneen eri muotoon tuolla eri tapahtumista. Siellä on älyvapaiden mykkästadia tapahtumasta, sitten on palikkakaupungista
Terra tuntemattomasta ja Valo Favelasta, jossa kaikissa on vähän eri mittakaavassa niin rakenneltu erilaisia. Ja nyt ollaan sitten tässä kerrostumien mittakaavassa. Tämä on niin hieman näitä historiallisia kerrostumia tässä näyttelyssä. Ja sittenhän tosiaan näyttely jatkuu niin kuin näihin tällaisiin, mitä toi... Ja tiedätte ihanasti sanoa kainalon näyttelyt. Eli tässä on kaksi tällaista pientä kiertonäyttelyä. Koristautuminen ja sitten on tällaisia taiteilijoiden postikortteja. Niin ne on täällä nyt niin kuin kokonaisuudessaan esillä myös. Ja molemmat on vähän päässeet maailmalla kiertämään sitten. Yeah. Okay. So connected now. Get the call.